Tervehdys. Joo, täällä aloitellaan uisteluhommia. Soutu-uistelua. Pullakahvien merkeissä. Vavat on viritelty. Mutta otetaan vähän kahvia ja pullaa ja aloitetaan kuhan uistelu. Tarkoitus olisi tänään saada sellaista ruokakoon kuhaa. Jokunen. Ilmahan on nätti, puolipilvinen. Tyyni. Välillä menee tällaisia sadepilviä tuosta ohi, nostaa vähän tuultakin. Tuultakin, mutta nyt näyttäisi aika hyvältä. Kalakeliltä. Mut kokeillaan, josko saataisiin kuha. Kunhan saadaan kahvit ja pullat syötyä, että jaksaa soudella. Tästä tulee ainakin nyt alkuun tällaista hidasta uittua kuhalle. Ja vähän tällaista tempovaa menoa, niin jos se vaikka houkuttaisi kalan iskemään. Mutta tärkeimmät ensin. Kello on nyt 3 iltapäivällä ja alkaa aurinko paistaa. Tämähän on parasta kuhan pyyntiaikaa. Eli soutamalla mennään kahdella vavalla. Eli pidetään homma yksinkertaisena ja mukavana ilman turhaa kiirettä ja moottorin pärinää. Silloin tää on kyllä parhaimmillaan, tämä kalastus. Nyt on heinäkuun 24. päivä ja pitää nyt edelleen tällaista pitkää hellejaksoa. Vedet on lämpimimmillään. Katsotaan, miten tää lämmin on vaikuttanut kalojen toimintaan. Joo, nää ei oo mitkään pelastusliivit. Nää on juoksuliivit. En kerro sen tarkemmin, miksi nää on päällä, mutta varmaan sen takia, että jos tippuu veneestä, niin voi juosta rantaan. Joo, mutta otetaan rauhallisesti, niin ei sählätä ja häslätä täällä veneessä. Hyvä tulee. No nyt tuliko. Ihan hyvä tuntuu. Kyllä
tää varmaan ruokakala. Mitä täyttää, jos saadaan ylös asti. Semmonen kala. Se on varmaan siinä ja siinä, onko ruokakala. Mulla on tässä penkissä mitta. Senttiä. Päästetään takaisin. Pidetään nyt ainakin 4-5. Mieluummin 50, niin alarajana. Mutta ihan hyvin tämä alkaa. Katsotaan, mitä sieltä tulee. Tuliko pieni kuha? Sieltä nappas kala. Hauvelta vaikutti siellä. Ei, on se vissiin kuha. Kuhahan se varmasti tulee aika syvästä, aika hyvän kokoinen. Oi jo. Nätti kuha. Taas olis kala kiinni. Pieni oli. Joo, nyt mä hukkasin kalat. 15 minuuttia ei ole tullut mitään tärppiäkään. Nyt tuo ilma kirkastui kovasti, että nyt on ihan auringonpaiste ja tyynikeli, että ne voi olla, että kuha vähän aristu. Olisiko se mennyt vähän uponnut vähän niinku pohjaan. Kokeillaan sitä, laitetaan toiseen painouistin. Nää on niin pintavaappuja nää. Hitaasti soutelee, niin ne vaaput menee niin pinnassa, että se voi olla, että ne ei nyt haluakaan hakea sitä siitä. Kokeillaan. Otetaan toinen vaappu vähän syvempään. Tuolla ne laitetaan siihen vaapun kaveriksi. Ja nyt heti kun sain painouistimen pohjaan, niin saman tien kalas. Eikä ole ihan pienikään. Kyllä ne pohjassa laitetaan alle. Tää vaikuttaa kyllä hauvelta. Nyt alkoi tuulemaan ihan kunnolla taas. Aukihan tämä.
pienempi. Pirteä kuin mik. Joo, nyt iski painouistimeen. Aika hyvän tuntuu. Hauki. Pieni. Mene, mene. Joo, nyt tiskikala. Ehkä hauelta vaikuttaa, mutta katsotaan, katsotaan. Haukihan se varmastikin on. Ei kun kuh. Hyvän kokoinen kuh. Ja ruokakala. Ei huono päätös, oli jo rantaa päin menossa. Ei tää mikä iso on, mutta... Elkä tää 5 senttiä. Nyt joutuu ottamaan. Mut lähdetään nyt pariksi tunniksi rantaan ja vähän alkoi tuulemaankin, niin jatketaan sen jälkeen. Lähden perkaamaan nämä kalat ja tästä vielä toinen ruokakala matka. Joo, heti perään. Nappas varmaan pieni hauki taitaa olla. Ja täältä pois pääsen. Hauet on kyllä pieniä ollut, ei mitään ruokakonaukia. Vai mikä tää? Haukihan se. Semmonen. Joo, taas ollaan järvellä. Pidin tuossa pienen tauon tuolla maalla ja jatketaan tota uistelua. Kello on nyt 7 illalla. Yritetään jotain kuha tai pari ruokakonkalaa saada. Tunti pari ehkä uistella. Täällä vähän tuulee. Pientä aallokkoa sellaista liplatusta. Ei varmaan kovin pitkään jakse soudella, mutta kokeillaan, jos saatais vielä ruokakala. Nyt iski kala vissiin. Oli juuri
kahvia juomassa. Tällainen pysäytystaktiikka ehkä puree kanssa ihan hyvin. Se vähän kuhalta tuntuu tänne. Kuhahan se siellä, mutta aika pieni. Tulepa siihen. Pieni kuha. Toi vaikuttaisi pieneltä hauelta tai ahvenelta. Katsotaan. Ei mennyt. Itse asiassa en saanut vielä tuota toista virveliä edes pyyntiin. Sielläkin nappas vissiin joku. Pieni ahvi. Tässä taitaa olla ahvenia tässä kohtaa. Taas oli vähän niinku pienen ahvenen tuntunen. Pauksilla mitä. Joo. Joo, lähdetään pois tästä kohtaa. Joo, nyt taisi iskee isompi kala. Oiskohan auki. Taitaa piolle. Tätä me ei ehkä opeta ruokakalaksi tai toden. No, tää voi olla ihan hyvän kokoinen hauki, niin otetaan tää. Tää vielä ruokakalaksi. Kolmen kilon hauki. Ei huono. Laitetaan tää vielä fileeksi. Muut. Jatketaan vielä hetki ja kohta lähdetään kotiopäin. No nyt taas napata illan viimeinen kala. Pieneltä hauelta ehkä tuntuu tai... Vois se olla kuhakin, katsotaan. Ei osaa sanoa vielä. Otetaan varmuuden vuoksi. Netti kuhahan se siinä. Oi, pirteä kuin mikä. Kello on 9:30 ja aletaan lopettele. Oli jo kotirantaa soutelemassa. Paras kuha-aikahan se vasta alkaa tässä, mutta... Semmonen nätti. Nelkytseittämän senttiä.
oikein mukava. Otetaan ruokakalaksi, vaikka on alle puoli metrinen. Tänään on ollut niin niukka tää kalantula. Joo, mutta tähän on hyvä lopetella tämä reissu ja tämä video. Iltapäivän uistelut tuotti 3 ruokakuhaa ja 1 olisi ollut vielä otettavaa, mutta päästin takaisin. Sellainen 4-5 senttinen sekin taisi olla. Pieniä ahvenia, pieniä haukia. Jokunen pieni kuha. Mutta ei mitään kalojen ilotulitusta ollut tänään. Että sieltä täältä nappaili ja soutaessa. Ja kelit vaihteli. Välillä oli tuulista ja välillä sato. Sellainen sadepilvi tuli, niin se kasteli ihan täysin. Ja muuten oli lämmin ilma. 26-27 astetta ainakin. Niin kyllä täällä tarkeni ja hyvin viihtyi. Mutta nyt on aika sanoa heipat täältä kalapaikalta. Seuraavalla videolla sitten ehkä jotain ihan muuta. Katsotaan nyt. Mutta se on nyt. Heipat ja morjes!